No niin, mä rapaan kaiken. Se on maka tällainen. Tällä videolla on testivideota. Mä oon tehnyt suolapopcorneista aikana testivideon. Tällä kertaa olisi mahdollisesti voi, nää niinku voi popcorn. Ja siis jokainen tajuu kuitenkin idean, että maistetaan, arvostellaan. Joo. Haju. No ei nää oikeastaan millekään haise. Vähän popcornia totta kai, koska ne on popcornia. Seiska. Mut toisaalta tää maku on aivan mahtava. Haju on vähän mitätön näissä popcorneissa yleensäkin, mutta maku erittäin jees. Mä suosittelenkin kaikille 9,5. Loistava leffaherkku. Budjettihinta 95 senttiä paketti on. Toimii leppäherkkuna aivan loistavasti. Joo, eikä siinä. Kiitos katsomaan.